Hyvät kuuntelijat, Radio Yhden Koraniohjelma on edennyt OSA 45. Keskustelemme tovin ennen päivän luentaa. Paikalla ovat imami Anas Hasaria, ja professori Jaakko Hämeenanttila. Jakso 45 alkaa keskeltä JSN suuraa ja etenee rivinjärjestettyjen järjestettyjen suuraan. Miten tätä jaksoa haluaisitte tämänpäiväisille kuuntelijoille avata? No siinä aika alussa on se Koranissa useinkin esiintyvä teema siitä, että aina kun lähettiläs tai profeetta tulee, tulee tuomaan viestiä Jumalalta, niin aina osa ihmistä vaan, vaan pilkkaa. Tässä, tässä sanotaan yleisesti, että voi ihmisiä, mutta usein korostaa nimenomaan, että uskottomat ne, jotka pilkkaavat. Ja siinä on se, mikä on tässä keskustelussakin tullut esille, mutta ehkä, ehkä ansaitsee uudestaan tulla toistetuksi, että, että, islamissa on hyvin vahva ajatus siitä, että profeetat tulee ensinnäkin sarjana, aina sinne profeetta Muhammedin asti, joka on viimeinen profeetta. myöskin se, että näiden kaikkien profeettojen tai useimpien profeettojen vastaanotto on aika samantyyppinen, että siinä käy aina samat asiat, että aina ihmiset pilkkaavat ja, ja sitten vain pieni osa uskoo ja sitten tulee tämä rangaistus näille uskottomille. Ja siinä ainakin tutkijat ovat nähneet aika vahvasti sitä, että siinä on ikään kuin tähän taustalla vähän luettavissa profeetta Muhammedin omaa tilannetta. Että siinä on niin nähty tämä aikaisemmat profeetat ja profeetta Muhammedin uran se alkupuoli niin kuin hyvin samantyyppisesti, että että se, mikä kohtaa Muhammedin historiassa, niin on mahdollistunut hyvin samantyyppistä kuin se, miten sitten Koranissa aiempien profeettojen elämä tapahtuneeksi. Sitten tietysti tässä lopussa tulee se muutos, että että aikaisemmat profeetat eivät perustaneet sitten niin islamilaisia valtioita tai tällaisia, siis eivät siirtyneet kääntymään valtiomistatukseen. Mutta siihen asti tämä nähdään, että tämä profeetta Muhammedin elämä niin noudattelee tätä niin sanottua profeetta Paradigma, joka yhdistää valtaosaa kaikista koranin profeetoista. Ehkä vaan kuin David ja Solomon, niin he ja he, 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 <coughs> <David Salakkailla>. Solomon <coughs> olivat hallitsijoita, niin samalla kuin profeettoja. Ja. David oli lähettiläs meidän uskoumme mukaan, niin, ehkä, niin siinä mielessä ei, ei ole kovin <laughs> suuri poika. Olet oikeassa. <laughs> niin, äh, tämä suora kuitenkin äh, kohdetaan luottavaksi, kun muistetaan kuolleita. Kun muistetaan joku kuolee, niin muistetaan myös luetaan hänen puolestaan. On, vaikka tämä hadith on heikko, jotkut sano, tulivat sanomaan minulle, että tämä, tämä kehotus ei ole niin vahva, mutta kuitenkin äh, se on yksi, mitä, mitä yleisesti nyt äh, traditiona... Käytetään muun muassa tätä, tätä suuraa. Ja siinä on paljon mainintaa tässä tuonpuoleisesta elämästä, että mikä seuraa sen jälkeen, kun on joku kuollut. Niin nämä ryhmät, jotka ovat tuomionpäivänä, uskovat ja ei uskovat, miten heidän, heidän kohtalo on jälleen herääminen. Niin myös siinä on, on kuvaus siitä pasunoihin pohaltaminen ensimmäisen kerran. Se sitten toisen kerran, niin että siinä, on, siinä ei ole vain yksi, yksi huuto, vaan siinä on sekä ensimmäinen, kun kaikki kuolevat, ja sitten on toinen, kun sielut lähetetään takaisin ruumiisiinsa. Perimätiedot kertovat myös näitä kahta edeltävästä, kun sitten ihmiset kerätään sitten keräysalueelle, joka on Lähi-Idässä, niin että kaikki... Kerätään sitten tiettyyn kohtaan Ardun Mahshar, joka on sitten se alue. Niin siinä, ennen sitä myös tulee oma huuto, että, että lähdetään sinne. Tämä on, tämä on juuri ennen, ennen tuomiopäivää. Kaksi niistä on mainittu äh, nimenomaan tässä suurassa. Ja sitten mitä, mitä sen jälkeen ihmiset, kun heräävät, ajattelevat, että emme olleet tässä onessa kuin vähäksi aikaa, niin ei, ei, ei niin paljon ja ihmettelevät, miksi meitä herätettiin. Kuka herätti ja sitten havahtuvat, että tämä on se, mikä meillä on luvattu aikaisemmin. tämä on varoitus myös, että jos ei usko, niin sitten tulee yllättymään, sitten, kun, kun, jälleen herää. Mä ottaisin yhden aivan toisenlaisen asian tästä esille, nimittäin jos pysytään tässä, tässä suuressa, niin Siinä jakessa 69, niin korostetaan sitä, että profetta Muhammedille ei ole opetettu runoutta. Ja se on aika mielenkiintoinen asia, että sehän todellakin liittyy siihen, että, että koska tämä kaikki teksti on niin islamilaisen käsityksen mukaan, mukaan niin Jumalalta saatua, eli profetta Muhammed ei ole niin vä väsäillyt näitä Koranin jakeita mielessään, niin Koran itse niin lähtee tämän takia vahvasti kiistämään sen, että, että profetta Muhammedille olisi opetettu runoutta. Mutta sitten samanaikaisesti ajatellaan... Niin kuin, ulkopuolisena lukijana tätä, niin varsinkin siellä Koranin loppupuolella on aika paljon tekstiä, joka on hyvin runollista. Eli mä usein, useinkin äh, suosittelen ihmisen, että Koranin loppupään suuria luettavaksi ihan niin kaunokirjallisena äh, lukemisena, että se ei tietenkään ole sen Koranin päätarkoitus, mutta toki, toki sitä voi lukea myöskin, myöskin kaunokirjassa. Niin no, siinä on hyvin paljon tästä runotyyppistä, runollista tekstiä, että sen hyvin ymmärtää, että Koranin sisällä on haluttu myöskin sitten selkeästi kiistää tämä, että tämä ei ole runoutta, vaikka, vaikka se niin runollista olisikin. Eli jos Korani olisi lakikirja, niin meidän turhaan edes kiistää sitä, että tämä ei ole runoutta, kun jos se näyttää tylsältä kuivakkaalta ja, ja epämukavasti lähestyttävältä. Mutta Koranissa on aika paljon tätä kaunista tekstejä. Mä en ole tehnyt käännöksessä niin sen ratkaisu, joka siis ei perustu alkutekstiin, että mä olen jotkut suuret, oikeastaan alkaen tuosta seuraavasta suuresta, jota pian ruvetaan käsittelemään, niin mä olen siinä layoutissa, sen asettelussa ottanut huomioon sen, että se on hyvin poettista ja koittanut antaa sen jonkinlaisen vaikutelman siitä, että miten, miltä se teksti niin kuin kuulostaa ikään kuin arabiana, niin mä oon sitä pyrkinyt niin kuin vahvistamaan sitä runoillista aspektia sillä, että ne rivit eivät ole täysiä, vaan on, kun mä olen käyttänyt tällaista runojen asettelua, se ei todellakaan siis korani kirjoitetaan niin kuin yhteen pötköön, eli kyllä niin, aina kun jae päättyy, niin se seuraava jae alkaa samalta säkeltä, mutta kuitenkin pidin tätä semmoista niin su suomalaista lukijaa helpottavana ratkaisuna. Siis äm, ara arabit tietävät eron kaunokirjallisuuden ja urunouden välillä, ja tämä on selvä. Ja sen takia, kun, kun sen ajan arabit kuulivat sitä, äh, ne, jotka eivät uskoneet siihen, että ihmettelivät, että tämä, äh, tämä ei ole uruno, mutta tämä ei ole tavallinen teksti. Se on, se on kaunista, mutta se ei ole samalla tavalla, kuten on tunnettu. Ee, niin tietenkin, jos, jos olisimme kuuntelemassa jonkun verran arabian kielellä Koranin luentaa, eikä suomeksi, niin kun kuunnellaan, kun, kun jäi päättyy, niin mä voisin esimerkiksi tässä, tässä sanoa, se päättyy esimerkiksi Elmeshun, järkövuun, Turhamun, Mubin, Jarjiun, eli, eli aina päättyy tiettyyn ääneen. Ee, nähdään, että koko teksti on esimerkiksi tämän yhden, meillä aikaisemmin Mariamin suura käytti toista, toista rytmiä, toista loppuääntä jokaisessa. Ja niin edelleen, jokaisella suurella on oma, oma rytmi ja oma riimi, äh, äh, niin, riimi jos näin sanotaan. Ja. Loppusointu. Joo. Loppusointu vielä suomalaisemmin. Niin. Mm. Tämä on hyvin kiinnostavaa, Jaakko, tämä sinun valintasi, että siirryt tosiaankin tästä suurasta 37 ainakin hetkeksi tällaiseen niin kuin todellakin runoissa hyvin tunnettuun säijakoon. Onko tähän jokin erityinen syy, että se tapahtuu juuri tässä suuren 36 ja 37 välillä? Ei siinä ole mitään. Se myöskin palaa tuollaiseen to prosalliseen muotoon sitten seuraavien suurien kohdalla. Koitin sitä vaan käyttää sellaista niinku kielellistä tuntumaa, niin myönnettäväisenä näppituntuma-asiaa, että silloin kun se Teksti rupeaa muuttumaan, muuttumaan niin kuin runolliseksi siinä merkityksessä, minkä mä sitten sille sanalle annan, niin mä niin kuin vastaan siihen kääntämällä, kääntämällä sitä niin runon muotoon kirjoitettuna. Siinä on muutamia ongelmia, niin kuin, joista yksi oli se, että kun näissä Koranin suurissa on näitä myöhäisempiä lisäyksiä, siis aivan mustamien hyväksymiä, myöhempiä lisäyksiä, siis Muhammedin aikana tulleita, niin niillä usein se tyyli saattaa olla sitten proosallinen sen muuten runollisen suuran suuran keskellä. Ja se sitten oli on suuri ongelma, että pitääkö nämäkin jakaa ikään kuin runonsäkeiksi nämä myöhemmätkin lisäykset siellä, vaikka ne, vaikka ne eivät hirveän runollisia olekaan, eikä, eikä hirveän vahva rytmisiä, vai pitääkö niitä antaa niin kuin ikään kuin hypätä, hypätä, silmille sillä tavalla, että ne ovat eri tavalla käännetty joku muu suura, tai eri tavalla sinne aseteltu joku muu suura. Ja otin sitten sen pääratkaisun, että, että kun suura lähtee olemaan ikään kuin runoa, niin se sitten myöskin nämä hyvin prosessit lisäykset on kääntänyt siellä Samalla tavalla se ei vaikuta niinkään siihen käännösasuun, että se on ihan yksi semmoinen niin layoutin asia, että, että kyllä mä käänsin ne aivan niin kuin mä nyt joka olisin että mä en siinä ottanut huomioon tuota että ei, esimerkiksi tätä riimejä tai rytmejä, koska se on niin vaikea, vaikea asia, niin en lähtenyt sitä, sitä ottamaan, mutta että ainoa asittelulla pyrin antaa lukijalle se vihjeen, että nyt alkutekstissä on hyvin rytmistä ja riim riimiteltyä kieltä. Entäpä sitten sisältö, tämän rivin järjestettyjen suuran sisältö, mitä siitä haluaisit todeta? No Siinä alkupuolella taas, jos katsotaan vähän tässä niin järjestyksessä, niin siinä on jakeista kuusi eteenpäin. Puhutaan näistä niin niin tähden lennoista, jotka on tällainen käsitys, että aikaisemmin saatanat paholaiset pääsivät kuuntelemaan taivaaseen, salakuuntelemaan niin kun sieltä overrausta, että mitä siellä taivaassa. Puhutaan tulevaisuuden asioista ja sitten saattavat tulla maanpinnalle ja siellä sitten ennustajille jakaa tätä tietoa, mikä niin uskoo uskoa siihen, että ennustajat olisivat jotenkin oikeassa, kun he kerran saattavat ennustaa, mitä tapahtuu seuraavina aikoina. Ja tämäkin on yksi semmoinen, joka islamilaisen käsityksen mukaan on islamin tulessa, tulessa, loppunut, eli enää paholaiset eivät pääse sinne, sinne salakuuntelemaan, että enää ennustajien ei pidä, ei pidä luottaa. Ja tämä suora alkaa myös näiden enkelten kuvauksella. Eli nämä, nämä rivin järjestäytyneet, ne jotka toimivat tietyissä tehtävissä, niin myös nämä enkelit, eli samalla tavalla kuten pari aikaisemmin meillä oli kuvaus heidän ulkonäöstä ehkä tai jonkun verran, niin tässä, tässä myös lisää, lisää, heidän tehtävistä. Ja se on myöskin mm -hmm. ihan tuo alun, alun tällaiset niin ne rupeaa tulemaan Koranin loppua kohti yleisemmäksi, tai aika usea, usea suure tästä eteenpäin alkaa näillä kautta jonkun, ja hyvin ilmaisuvoimainen kuva, että tässä muutaman suuren ajaksi palataan vielä proosallisempaa, mutta sitten kun tullaan sinne suuresta 56 eteenpäin, niin siinä rupeaa olemaan hyvin paljon näitä val valaformuloita alussa. Oliko niin, että nämä, tämä valaformula käytäntö periytyy esi-islamilaiselta ajalta? Jollekin. No tutkijana näki sen, että siinä on hyvin paljon samankaltaisuutta, että tietysti islamilainen kanta on se, että Korani on ainutlaatuista tekstiä, että siellä hän ei tavallaan niin kuin periydy mistään aikaisemmasta, mutta kyllä jo tutkijana näin tässä selkeän samankaltaisuuden niin sanottujen kaahinien, eli esi-islamilaisten ennustajien, profeettojen äh, toiminnan ja niin sitten, sitten, Muhammedin toiminnan välillä, mutta se ei todellakaan ole islamilainen näkemys. Mekkalaiset suurat, niin niissä löytyy tämän tyyppisiä, niin muissa suurissa niin ei, ei yleensä löydy tämmöisiä äh, että kautta jotain. Ja, äh, mitä, mitä tuodaan tässä esiin aina, aina, valoissa, niin että on vala, niin, äh, niin Jumala vannoo jonkun asian kautta, jota hän on luonut niin hän on oikeutettu vannomaan sen kautta. Mutta tämä myös tuo sen merkityksen esiin, sen, että tämä on, tämä tärkeä asia, mitä kautta hän, hän vannoo. Me ihmisenä me emme vanno muuta kuin Jumalan kautta. Itseni lukijana kiinnostaa tämän jakson loppupuolella se seikka, joka liittyy Abrahamin uhriin, siis siihen, että hän uhraa jomman kumman poikansa. Tämä on käsittääkseni jäänyt hieman epäselväksi, että kummasta hänen pojastaan on kysymys Isakista tai Ismailista. Kyllä joo, että islam ei, ei, anna siitä, tai islamista lähtee, ei anna yksilitteistä vastausta. Kummasta on kysymys, mutta Ismailhan se tavallisesti on se, mikä ymmärretään, että se olisi ollut tuo tarkoitettu uuri, mutta ainakin ne kommentaarit ja muut, mitä mäkin olen lueskellut, niin kyllä jättää sen pohjimmiltaan auki. Niin, tunnetusti niin Ismailhan on esikoinen, hän syntyi 14 vuotta ennen, ennen Isaac. Ja kun Isakista tuli ilosanoma, niin ilosanoman yhteydessä oli, että hänen jälkeensä on tulossa myös Jaakob. Niin jos, jos, häntä tullaan uhraamaan myöhemmin, niin 14-vuotiaana niin, tai, tai käsketään uhrattavaksi, niin ei se ole loogista, että oli tullut ilosanoma, niin ei ole mikään koe Abrahamille, että – Ohraa tämä poika, kun hän on saanut jo ilo sanoa, että tämä tulee saamaan vielä, vielä lapsi, kun taas Ismailista ei ollut sellaista. Kiitoksia. Siirrymme kuuntelemaan päivän luenta. Emme me hänen jälkeensä lähettäneet taivaallista armeijaa hänen kansansa vastaan. Emme me sellaista lähettäneet. Kuului vain yksi huuto ja heidän elämänsä sammui. Voi ihmisiä. Aina kun heille tulee lähettiläs, he pilkkaavat häntä. Eivätkö he näe, kuinka me olemme hävittäneet aikaisempia sukupolvia, jotka eivät enää palaa heidän luokseen? Heidät tuodaan kaikki yhdessä meidän luoksemme. Heille on merkkinä marras maa, jonka me herätämme henkiin ja annamme kasvaa viljaa heidän ruokseen. Me olemme asettaneet maahan taatelilehtoja ja rypäletarhoja ja antaneet lähteiden kummuta sieltä esiin, jotta he voisivat syödä hedelmiä eiväthän he ole lähteitä omin käsin kaivaneet. Eivätkö he osaa olla kiitollisia? Ylistys hänelle. Hän on luonut kaikki lajit, joita maa kasvaa, heidät itsensä ja kaikkea, mitä he eivät edes tiedä. Heille on merkkinä myös yö. Me vedämme päivän pois ja he jäävät pimeään ja aurinko kulkee lepopaikkaansa. Näin on mahtava, tietävä, säätänyt. Kuulemme, olemme säätäneet vaiheet ja lopulta se näyttää kuivuneelta oksalta. Ei auringon sovi tavoittaa kuuta eikä yön kiirehtiä päivän ohi, vaan kaikki kulkevat rataansa taivaan kannalla. Heille on merkkinä myös se, että me annoimme muinaisten ihmisten jälkeläisten purjehtia lastatussa laivassa ja että me olemme tehneet heille itselleen samanlaisia laivoja. Jos me haluamme me annamme heidän hukkua, eivätkä heidän huutonsa heitä auta, eikä heitä pelasteta, ellemme me armahda heitä ja salli heidän nauttia vielä hetken. Heille sanotaan, pelätkää niiden kohtaloa, jotka elivät ennen teitä, ja niiden, jotka tulevat teidän jälkeenne, jotta teitä armahdettaisiin. Aina kun heille näytetään jokin heidän herransa merkeistä, he kääntyvät pois. Uskottomille sanotaan, jakakaa siitä, mitä Jumala on teille antanut. He vastaavat uskoville. Meidänkö pitäisi ruokkia niitä, joita Jumala voisi ruokkia, jos hän haluaisi? Tepä olette eksyksissä. He sanovat myös: Milloin tämä uhkaus käy toteen, jos kerran puhutte totta? Mitä muuta heillä on odotettavissa kuin huuto, joka valtaa heidät heidän kiistellessään keskenään, eikä heillä ole enää aikaa tehdä jälkisäädöstä tai palata perheidensä luo? Kun pasuunaan puhalletaan, he nousevat haudoistaan herransa luoja sanovat. Voi meitä, kuka herätti meidät lepopaikaltamme? Tämä on nyt se, millä armollinen meitä uhkasi. Lähettiläät puhuivatkin totta. Kuuluu vain yksi huuto, ja heidät kaikki tuodaan meidän luoksemme. Sinä päivänä yhdellekään sielulle ei tehdä vääryyttä, vaan kaikki saavat palkkansa tekojensa mukaan. Sinä päivänä paratiisin asukkaat nauttivat toimistaan. He makailevat puolisoineen vuoteella katoksen alla ja saavat hedelmiä ja kaikkea mitä vain pyytävät. Rauha kuuluu heille armollisen Herran sana, mutta toisille. Erottukaa tänään joukosta, te syntiset. Ihmiset, enkö ole tehnyt kanssanne sopimusta, ette te palvoisi saatanaa, sillä hän on teidän ilmeinen vihollisenne, vaan että palvoisitte minua. Tämä on suora tie. Mutta saatana on eksyttänyt suuren joukon. Ettekö te ymmärrä? Kas tässä on helvetti, jolla teitä on uhattu? Paistukaa nyt siellä epäuskonne takia. Sinä päivänä me sinetöimme heidän suunsa, mutta heidän kätensä puhuvat meille ja heidän jalkansa todistavat siitä, mitä he ovat ansainneet. Jos me haluaisimme, me voisimme viedä heidän silmiensä valon. Yrittäkööt sitten kiiruhtaa tielle, kuinka he voisivat nähdä. Jos me tahtoisimme, me voisimme antaa heidän juuttua paikoilleen niin, että he eivät voisi kulkea eteenpäin, eivätkä taaksepäin. Jonka me annamme elää kauan, sen me annamme heikentyä. Eivätkö he ymmärrä? Emme me ole opettaneet lähettiläällemme runoutta, eikä se sopisikaan hänelle. Tämä on vain varoitus ja selkeä koraani, jotta hän varoittaisi eläviä ja sana kävisi toteen uskottomien kohdalla. Eivätkö he näe, että me olemme luoneet heille kättemme työllä karjaeläimiä, joita he nyt omistavat, ja olemme alistaneet ne heille? Toisilla niistä he voivat ratsastaa, toisia syödä. He voivat hyötyä niistä monin tavoin ja juoda niiden maitoa. Eivätkö he sitten ole kiitollisia? He ovat ottaneet Jumalan lisäksi toisia Jumalia, jotta saisivat näiltä apua, mutta eivät ne voi heitä auttaa, vaan ne joutuvat itsekin tuomiolle. Älköön heidän puheensa surettako sinua. Kyllä me tiedämme, mitä he kätkevät mieleensä ja mitä tuovat julki. Eikö ihminen näe, että me olemme luoneet hänet siemenestä? Kuitenkin hän alkaa kiistellä kaikesta. Hän esittää meistä vertauksia ja unohtaa oman syntynsä sanoessaan. Kukapa voisi herättää maatuneet luut henkiin? Sano, ne herättää henkiin sama, joka ne alussa loi. Hän osaa luoda kaiken. Hän on se, joka antaa teille vehreästä puusta liekin, niin että voitte sytyttää tulen. Eikö hän, joka on luonut taivaan ja maan, kykenisi luomaan uudestaan samanlaisia kuin he? Kyllä. Onhan hän viisas luoja. Kun hän tahtoo jotakin, hän vain sanoo, ole, ja se on. Ylistetty olkoon hän, jonka kädessä on kaiken valtius ja jonka luokse teidän on palattava. 37. Riviin järjestettyjen suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen Kautta riviin järjestettyjen, laumaa ajavien ja varoitusta lukevien. Teidän Jumalanne on yksi, taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan herra, idän ja lännen herra. Me olemme koristaneet alisen taivaan tähtikoruilla, jotka ajavat, niskuroivat paholaiset pois kuuntelemasta salaa ylimmän neuvoston puheita. Heitä heitetään tähdillä joka taholta ja heidät ajetaan pois. Heitä odottaa ikuinen rangaistus. Jos joku onnistuukin sieppaamaan sanan, häntä ajaa takaa terävä lieska. Kysy siis ihmisiltä. Oliko heidät vaikeampi luoda kuin ne muut, joita olemme luoneet? Ihmiset me loimme tahmiasta savesta. Ei, sinä kummeksut ja he pilkkaavat. Kun heitä varoitetaan, he eivät välitä. Ja kun he näkevät merkin, he vain ivaavat sanoen. Tämähän on selvää taikuutta. Herätettäisiinkö meidät henkiin, kun olemme kuolleet ja maatuneet mullaksi ja luiksi? Entä esi-isämme? Sano, te nöyrytte vielä. Kuuluu vain yksi huuto, ja he näkevät jälleen ja sanovat, voi meitä, nyt on siis tuomion päivä. Niin, tämä on se erottelun päivä, johon te ette uskoneet. Kotkaa väärintekijät, heidän puolisonsa ja ne, joita he palvoivat Jumalan lisäksi, ja viekää heidät tuleen johtavalle tielle. Asettakaa heidät paikoilleen, sillä heidät vaaditaan tilille. Mikä teidän on, kun ette nyt auta toisianne? Ei. Sinä päivänä he alistuvat tuomioonsa ja menevät toistensa luo kysellen. He sanovat, te tulitte luoksemme oikealta. Ne vastaavat, ei, te vain ette uskoneet. Ei meillä ollut valtaa teihin, te itse olitte väärämielisiä. Herramme sana käy meidän kohdallamme toteen, me saamme pian maistaa rangaistusta. Me eksytimme teidät ja harhailimme itsekin eksyksissä. Sinä päivänä he saavat yhdessä rangaistuksensa. Tällä tavalla me teemme syntisille. Heille sanottiin: Ei ole muuta Jumalaa kuin Jumala. Mutta he olivat kopeita ja sanoivat: Olisiko meidän hylättävä Jumalamme riivatun runoilijan takia? Ei. Hän on tuonut totuuden ja osoittanut aikaisempien lähettiläiden puhuneen totta. Te kaikki saatte kyllä maistaa tuskallista rangaistusta, sillä teidät palkitaan tekojenne mukaan. Mutta Jumalan vilpittömiä palvelijoita odottaa tuttu ravinto, hedelmät, ja he saavat asua kunnioitettuina autuuden tarhoissa ja istua toisiaan vastapäätä vuoteilla. Heille tarjotaan kullekin vuorollaan maljasta lähdevettä, kirkasta ja juojia miellyttävää, joka ei sekoita mieltä ja josta he eivät juovu. Heidän luonaan on kainoja tummasilmäisiä neitoja, jotka ovat viattomia ja varjeltuja. Hurskaat käyvät toistensa luo kysellen kuulumisia. Yksi heistä sanoo. Minulla oli puoliso, joka kysyi, uskotko sinä, että meidät herätettäisiin tuomiolle, kun olemme kuolleet ja muuttuneet mullaksi ja luiksi? Hän kysyy, katsommeko heitä? Hän katsoo ja näkee puolisonsa tulen keskellä ja sanoo kautta Jumalan, sinä olit vähällä saattaa minutkin turmioon. Ellei herrani olisi ollut armollinen, olisi minutkin raahattu tuonne. Emmekö me siis kuolleet kuin ensimmäisen kuoleman, eikö meitä rangaistakaan? Tämä on nyt se suuri voitto, tätä varten ihmiset ponnistelkoot. Kumpi on parempi suoja, tämä vai sakkumpuu, jonka olemme asettaneet koettelimukseksi väärintekijöille? Se on puu, joka kasvaa helvetin pohjalla ja sen kukinto on kuin käärmeenpää. Syntiset joutuvat syömään siitä ja täyttämään vatsansa sen hedelmillä ja palanpainikkeeksi he saavat kiehuvaa vettä. Sitten heidän on palattava tuleen. He näkivät isiensä valtavan eksyksissä ja kiiruhtivat kulkemaan heidän jäljissään. Useimmat aikaisemmat ihmiset ovat eksyneet ennen heitä. Me lähetimme heidän luokseen varoittajia katso kuinka varoitettujen kävi, paitsi niiden, jotka palvoivat yksin Jumalaa. Noa huusi meitä avukseen ja erinomaisesti häntä kuultiinkin. Me pelastimme hänet ja hänen perheensä suurelta surulta ja annoimme hänen jälkeläistensä jäädä eloon. Me jätimme hänen maineekseen jälkipolvien parissa. Rauha Noalle kaikkien ihmisten joukosta. Näin me palkitsemme hyväntekijät. Hän oli uskova palvelijamme, toiset me hukutimme. Samanlainen oli Abraham. Hän tuli herransa luo puhtain sydämin ja sanoi isälleen ja kansalleen, mitä te oikein palvotte? Haluatteko te valheellisesti muita jumalia yhden jumalan lisäksi? Mitä te oikein kuvittelette maailman herrasta? Hän käänsi katseensa tähtiin ja sanoi, olen sairas. Uskottomat kääntyivät hänestä pois. Ja hän meni heidän jumaliensa luo ja kysyi: Miksi te ette syö? Miksi te ette puhu? Hän alkoi lyödä niitä oikealla kädellään, ja uskottomat kiirehtivät hänen luokseen. Abraham kysyi: Palvotteko te patsaita, joita olette omin käsin veistäneet, vaikka Jumala on luonut niin teidät kuin sen, mitä olette tehneet? He sanoivat: Rakentakaa me rovio ja heittäkää me hänet tuleen. He tahtoivat punoa juoniaan häntä vastaan, mutta me annoimme heidän jäädä tappiolle. Abraham sanoi, minä menen herrani luo, hän kyllä johdattaa minua. Herrani anna minulle hurskas jälkeläinen. Me annoimme hänelle ilosanoman ymmärtäväisestä pojasta. Kun poika oli varttunut, Abraham sanoi, poikani, näin unta, että uhrasin sinut. Mitä sinä ajattelet tästä? Poika vastasi, Isä, tee niin kuin sinua käsketään. Saat nähdä, että olen kärsivällinen, jos Jumala niin tahtoo. Kun he alistuivat ja Abraham painoi poikansa otsan maahan, me huusimme hänelle: Abraham, sinä olet jo saattanut unen toteen. Näin me palkitsemme hyväntekijät. Tämä oli ilmeinen koettelemus, mutta me lunastimme hänen poikansa suurella uhrilla ja jätimme hänen maineekseen jälkipolvien parissa. Rauha Abrahamille. Näin me palkitsemme hyväntekijät. Hän oli uskova palvelijamme ja me annoimme hänelle ilosanoman siitä, että Iisak olisi hurskas profeetta. Me siunasimme hänet ja Iisakin. Heidän jälkeläisistään toiset ovat hurskaita, mutta toiset tekevät väärin. Me annoimme suosiomme Moosekselle ja Aaronille ja pelastimme heidät ja heidän kansansa suurelta surulta. Me autoimme heitä ja he voittivat. Me annoimme heille selvittävän kirjan ja johdatimme heidät suoralle tielle. Me jätimme heidän maineekseen jälkipolvien parissa rauha Moosekselle ja Aaronille. Näin me palkitsemme hyväntekijät. He olivat meidän uskovia palvelijoitamme. Elias oli lähettiläs ja hän sanoi kansalleen. Ettekö te pelkää Jumalaa? Rukoiletteko te baalia, mutta hylkäätte parhaimman luojan, Jumalan? teidän ja esi-isienne Jumalan. He kielsivät hänet ja heidät raahataan tuomiolle, mutta Jumalan vilpittömät palvelijat pelastetaan. Me jätimme hänen maineekseen jälkipolvien parissa. Rauha Eliaalle. Näin me palkitsemme hyväntekijät. Hän oli uskova palvelijamme. Lot oli lähettiläs. Me pelastimme hänet ja hänen koko perheensä, paitsi vanhan vaimon, joka jäi menneiden joukkoon. Muut me tuhosimme, ja te voitte kulkea heidän asuinpaikkojensa ohi aamuin ja illoin. Ettekö siis ymmärrä? Joona oli lähettiläs. Hän pakeni lastattuun laivaan ja löi arpaa, mutta hävisi ja kala nielaisi hänet, moitteen alaisen. Ellei hän olisi ylistänyt Jumalaa, hän olisi saanut viipyä kalan vatsassa ylösnousemuksen päivään asti.